Santala, nyt on Männikkö. Männikkö saa kiekon. Siellä on toisella puolella Tuominen. Tuominen tulee maaliin, kokeilee kerran ja kokeilee toisen kerran ja kiekko on maalissa. Tuominen maalin tekijänä ja leikki siirtyy alivoimalla 1-0 johtoon. Ja kaikki lähti kyllä Jimi Santalan loistavasta avauksesta. Ja Miika Männiköltä myös erittäin hyvä syöttö tähän maaliin. Kiekko säilyy edelleen leikillä. Nyt sitten tästä Tomi Tuomisto, pääsikö siitä vielä karkuun? Iosafov loukuu ja loukuu kiekko maaliin. Artem Iosafov tasoittaa pelin. Tverin tiikeri iskee. Ja iskee kiekon häkkiin ja peli on 1-1. Siitä Tomi Tuomisto syötää kiekon Artem Iosafoville ja Iosafov niittaa kauden toisen osumansa. Juuri kun Iika Kangasniemi vapautuu jäähyaitiosta. Puolelle Iosafov, Iosafov loukoo. Siitä tulee irtokiekko. Peltonen pudottelee kiekko, Tuomisto pääsee kokeilemaan. Maalinen ei kuitenkaan vielä nähdä. Sieltä lähtee tarkkaisen laukun. Tarkkainen pistää kiekko maaliin. Ja kiekko Vantaa siirtyy 2-1 johtoon. Ja maalin tekijänä on HIFK-lainen pelaaja Juho Tarkkanen. Ja kauden ensimmäinen mestismaali Tarkkaselle. Ja nyt tilillä sitten Tarkkaselle tällä kaudella mestiksessä tehot 1+1. 21-vuotias jäähongon kasvatti. Ennen saa kiekko siihen Tuomistolle ja Tuomisto tulee hyvin ennen keskialueen yli. Pistää siihen Iosafoville. Iosafo loukuu ja loukuu kiekko maaliin. Ja Artem Iosafov tekee illan toisen maalinsa ja millä tavalla? Komea rannelaukaus yllättää Aara Peltosen ja nyt sitten kiekkomaantaa pelaajat kaatavat ja Peltosenkin siellä ihan kirjaimellisesti. Artem Iosafov illan toinen maali ja Tuomi Tuomistolta jälleen mahtava pelinteko tilanteessa. Ja kyllä nyt näyttää siltä, että kiekkomaantaa on löytänyt sen uuden tehokaksikon. Ja sitten Markus Jokinen viivalta Santala. Markus Jokinen. Sieltä sitten holappaa viivaan Santala. Santala laukoo, siinä on maskia ja kiekko on maalissa. Leki kaventaa ottelun 3-2 ylivoimalla, kun 9 sekuntia oli Sami Blomqvistin jäähyä jäljellä. Ja maalin edestä kyllä siihen selvä ohjuri tulee tähän Santalan vetoon. Ja oliko maalin tekijänä sitten paidalla Artem Iosafov. Evu kasvatti. Laittaa kiekko liikkeelle. 3-vuotiaana Iosafov tuli Suomeen. Nyt lähtee Tammisen laukaus. Jokila irtokiekossa ja kiekko maaliin. Jarmo Jokila iskee kiekon häkkiin ja se on Jokilalle kauden toinen maali mestiksessä. Ja näin kiekko Vantaa siirtyy 4-2 johtoon. 28-vuotias TPS-kasvatti Jarmo Jokila iskee nyt sitten mestiksessä maalin numero 66. Jokilahan valittiin kaudella 2008-2009 mestiksen parhaaksi pelaajaksi. Kangasniemi, Westermark, Tarkkanen, Westermark, kaukoo, kiekko tulee siihen Kangasniemelle. Kangasniemi takaisin viivaa Westermarkille. Lekin kolmio on nyt elisemässä. Westermark, Tarkkanen laukoo ja kiekko on maalissa. Maalin tekijänä on toistamiseen tänään kiekko maaliin löytävä Juho Tarkkanen. Jäähongon kasvatti iskee kiekon häkkiin. Ja kiekko Vantaa siirtyy ja ratkaiseva tuntuisesti 5-2 johto 5-3 vastaan. Ja hieno syötö tähän maaliin Viktor Westermarkille ja ylivoima maestrolle Iika Kangasniemelle, jota kyllä kannattaa tulla tänne paikan päällekin seuraamaan sen verran. Hienosta tulevaisuuden nimestä on kyse. Nyt sitten todella kovaan jälkeen tässä kiekko Vantaassa ja hyvä syötö siihen maaliin eteen Tuomistolta ja Henri Tamminen niittaa kiekko maaliin. Ja siitä kiekko Vantaa 6-2 johtoon ja jälleen ylivoimalla. Ja maalin tekijänä on 21-vuotias jäähongon kasvatti Henri Tamminen, joka tekee nyt tämän kauden ensimmäisen maalinsa. Kangasniemen nurin Tomi Niemi ja näin saa summeri soi. Ja kiekko Vantaa nappaa tärkeät sarjapisteet ja vakuuttava voiton 6-2. Ja kyllähän kiekko Vantaan ylivoimapeli oli tänään se asemilla, millä mäyräpaidat tänään kaatuvat. Ja kiekko Vantaa tosiaan nousee nyt 6 pisteeseen.